Elämme tiistaita, 19. päivä heinäkuuta 2002, ja päivän ohjelmassa olisi ei Varren, mutta Volvon katsastus. Auto on nytten pari päivää sitten päättyneen, tai siis kyllä kaksi päivää sitten päättyneen Srallin leirin jäljiltä, eli siellä on vähän lastia päällänsä, en ajatellut täysin tyhjentää sitä. Kuitenkaan tässä välissä edes ehtisi. Ohjaamusta taas roudata romut pois vähän siivoilla ja kehtaa vielä katsastukselle. Tässä on ennen varsinaista katsastusta, niin ensin pitää ajopiirturi tarkistuttaa, koska sen leima meni oikeastaan vanhaksi jo joulukuussa. Ja sehän täytyy 2 vuoden välein käyttää leimalla. Tässä aparaatissa on ihan tuollainen perinteinen VDO:n paperi. Piirturi. Ja hyvä niin. Mutta toi... Mä luulen, että mä hyrskäytän tän härvelin nyt käyntiin ja... Sitten taas kokeilla onneensa, että saisiko sen tuohon ovelle. Niin. Ei täällä tosiaan niin... Ohjaamossa on aikamoinen määrä tavaraa. Jos ton tyhjentäis, niin on mukavampi mennä katastukselle ja... Täältä tavaratilan puolelta löytyy sitten yksi kesäleirikuorma. Mä ajattelin tosta repästä pari raskaampaa asiaa pois irtonaisempaa, niin loppu saa olla. No niin, mä pikaisesti tyhjensin ohjaamon. Kuten näkyy, ei sinne jotain tavaraa, mutta aina. Kyllähän nyt autossa tavaraa pitää olla. Kyllä vai. Ja sitten kuormakorin puoli. Täällä nyt mä otin muutaman painavan lavan pois ja vähän järjestelin paremmin. Nyt se on semmoisessa kunnossa, että mukavampi mennä katsotukselle, kun on älytön kuorma päällä. Se ei oikein niin kuulu asiaan. Nyt toi, niin mä pistän luukun kiinni. Käyn pikaisesti sisällä. Ja sitten ensimmäisenä välietappina on kuorma-autokorjaamo Mäkelä tuossa lähellä kakkostietä Jokilevolla tai mikä nyt onkaan. Heillä tehdään tuo ajopiirturin tarkastus. Sitten palataan kotiin ja katsellaan lisääpäin. Siinä on kuitenkin yli 4 tuntia väliä noilla leimauksilla. Siis edellyttäen tietysti, että saadaan piirturiin leima. Joo, nyt ollaan kuorma-autokorjaamo Mäkelällä päivän ensimmäisellä tuomiolla. Ajopiirturi tarkastus menossa ja tuo, niin eiköhän se sieltä kohta takaisin tule. Tässä on tämä on kylän suurin kuorma-autokorjaamo. Me asutaan pienessä kylässä, mutta meillä on huomattavan hyvän mittainen palveleva kuorma-autokorjaamo täällä. Sieltä tulee Volvo. Tuomiopäivän ensimmäinen vaihe suoritettu, ajopiirturi tarkastettu huomautuksitta. Tai voiko tässä saada huomautuksia? Se on lähinnä vaan hylätty tai hyväksytty. Iltapäivällä klo 16 on sitten varsinainen leima-aika. Ja tähän muuten sotkeutui puolisen tuntia, ettei tämä nyt ole kovinkaan iso operaatio. Joo. Oli vähän lentävä lähtö, kun tuo meidän ääri ei mennyt käynnistyä, mutta nyt on piirturi leimoissa klo 16 katsotukselle. Sitten me ollaan matkalla katsastalle. Hakemaan toivottavasti ei viimeistä, mutta tuomio on kuitenkin autolla. Tuo on mulla 10 vuotta ollut ja mä oon siinä aikana yhden kerran käynyt toisessa katsotuskonttorissa ja sekin oli saman konsernin toinen toimipiste. Saa nähdä, kun Volvo käy. Vielä ei tullut kovin rumaa sanomista, mutta etujousien takapäässä olevat puuslat, niin niistä tuli
tuli sanomista. Ja jarrut on hyvät. Katsauksella käyty, ei tullut ajokieltoa. Näin kauniisti sanoin. Tällainen pieni välikeikka. Joku voi vasta tunnistaa paikan. Joo, semmoinen katsotusreissu. Hylky tuli, ei kuitenkaan ajokieltoa. Pari pientä korjauskohdetta. Ei kumpikaan mikään mahdoton. Sitten käytiin Pauket Areenalta siirtämässä projektiilisponsorin toi kuljetuslaatikko, projektiilin kuljetus, ammuslaatikko sanotaan niin takaisin omistajahoteisiin. Ja tämä tästä. Nyt mä taidaan lähteä, kello on vähän yli 6 tiistai-illasta, niin tänään pitäisi alkaa, ja tänään 6 on alkanut oululaisen Oulun teekkareiden radiokerhon OH8TA kerhoilta, viikoittainen sellainen. Mä lähden pyrkiin sinne. Kiitos, hei. Tuuleekin lisäksi.